vlogiin! Kymppi kautta kymppi! Perveri, mä pelastan sun. Jätetään tosi paljon. Nää on toiveita toteuttavia. Eli me ollaan nyt suunnistamassa messukeskukselle. Mikä fiilis? Toivottavasti päästään perille. Mä en luota kummankaan meidän suunnistustaitoihin. Meidän ehkä pitää mennä vaan suoraan, joten ehkä me osataan. Me ollaan kummankin tosi huonoja suunnistaa, mutta me ollaan nyt tässä yhdessä. We are surviving. Kamat tuolla. Mulla on kamat tässä. Sä oot Mikuna, mä oon Misotona. Me vaihdetaan loput kossit päälle konissa. Toivottavasti tulee hauskaa, jännittää tosi paljon. Me löydettiin perille. Me osattiin paikalle. Me ei edes mentiin väärään suuntaan kertaakaan. Me ollaan niin hyviä tässä. Me tehtiin perukit päähän ja nyt me ollaan katsomassa kun Seren esiintyy. I'ma get down. I'm holding this now. I got you down. Meidän lakon meeting riittyy. Mä en halua puhua siitä. Sanokaa vaan jokin totuus. Se on hauska. Mennään adventureen ihan kohta. Mikä tää on? Myyntisali. Mikä sun budjetti on? 100. Mun toive olisi, että mä emme yli 200 € koko viikonlopun. Mä jaan 100 3 päivälle, like a reasonable adult. Who did not read the group chat? Me ollaan hävitetty meidän lafi jonnekin. Se on Len ja Misubu. Se pitää editoida comparison. Yeah, Sensation Rush kohtaa. Wow! Can't wait to see my face before. Laura ja Tomi kävis. Se antoi sille oranssi pullon. Äiti. Sitten kun mä joskus alttarilla. Miku! Me kirjoitettiin myyntipöytäsalia. Oli tosi kivaa. Siellä oli ihan hullu koulupesitys. Mä fucking rakastuin niihin kaikkiin. Mä käytin varmaan 90. Mä käytin 15 €, mutta siellä oli 2 aktiivista. Mä en tykännyt. Mä annan toiselle. Siinä oli 10 €. Niin mä käytin vähittäis vaan 5 €. Me otetaan nyt kuvia. How do you feel? Rate the liukumäki. 10 kautta 10! Epäkosseudutaan, niin sitten mennään syömään. Tässä pitäis Oli hyvä päivä. Oli kivaa. Mulla pelottiin tämän Flashin koko päivän, mutta mä tykkäsin kossa Salafia ja tuun kossa Salafia uudestaan. Esitykset oli tosi hienoja. Se K-pop-esitys oli niin hieno ja se inspiroi mua. Mä en oikeastaan tehnyt mitään, paitsi semmoista jäähille juomaa ja se oli tosi hyvä. Pandori. Täällä tapit käyvät. Me tehtiin ne fotopäivit. Mä oon tosi excited. Mua kyllä vähän väsyttää. Mua tosi paljon pelottaa se, että kuinka paljon siellä tulee olla porukkaa. Toivotaan, että kaikki menee mahdollisimman epähaastavasti. Tai jos menee haastavasti, niin toivotaan, että selvitään niistä hyvin. Preach.
Meillä on meidän kortit tuossa. Nyt me mennään nukkumaan. Mikä fiilis? Esitys tänään. Low-key hyvä fiilis. How are we feeling? Fiilis tänä kauniina aamuna. On tosi aikainen, niin mä en jaksa, mut silti mä oon tosi excited tästä päivästä. Sillä, että päästään esiintyä, jos päästään esiintyä komikissa. Mä oon kanssa Peak-biisei Overhead, joka on mun lemppari. Mä halusin sen tosi paljon. Ja I'm so happy. Yliajo, ellen alajo ihmisten yli. Kontrastoituu siitä. Harukaa. Mut sun koko on tosi näkyy. Mä resaan kaikki siellä esityksessä. Oot sä excited esityä? No en eilisen jälkeen. Joo, ehkä jos tänään ei perukki lentäis. Tosi excited. Niin paljon sä näet tänään. Tuolla on myyjiä. Tossa on tommosia feikkikamaa. Älä osta niitä, ei kannata. Sulle on niin paljon rahaa. Tuolla on jäähilejuomia. Sitä kannattaa ostaa. Mä voin maksaa sulle sun palkan tästä työstä, mitä oot tehnyt. Se on semmonen 15 senttiä. Et kyllä mä veikkaan, että siellä saa jotain. Mikä 15 senttiä? Sen palkka. Se on nyt töitä Saanko meille. sille palkkaa? 15 senttiä, niinku 15 kertaa 12 Se saa 5 senttiä per puoli. Se saa vähän yli 1,50 vuodessa. 10 senttiä per vuosi. 5 senttiä per puoli vuosi. Se on ollut töissä meillä puolitoista vuotta, eli silloin 15 senttiä. Mutta koska sä et voi antaa niinku puoli senttejä. 5 senttiä! Niin, mutta jos se on puolessa vuodessa, niin silloin se on alle senttiin kuukaudessa ja kuukausipalkka, niin se ei toimi. Ei se saa kuukausipalkkaa. Siinä maksetaan vaan niinku puoli vuotta on mennyt. Perber, mä pelastan sun, sä saa parempaa palkkaa, jos sä tulet munkaan. Oikeesti. Nyt, let's go. Sulla on hyvät oltavat täällä, sulla on mahtavat oltavat. Sä et saa mistään parempaa työpaikkaa kuin täältä. Ja me pidetään susta huolta. Toksinen suhte. Ja sä oot täällä kaiken, missä sä tarvitset. Ja sä pysyt turvassa, kun sä oot meidän kanssa. Jos sä lähet. Musta tuntuu, että meidän pitäisi kaikki pelastaa Penpen ennen Sulla kuin ei se, oo. niinku, se on Sulla ei broke oo. as hell, koska se saa niinku alle Sulla sentin ei oo kuukaudessa sitä basically. Koska musta tuntuu, että sille ei anneta palkkaa täällä kunnolla. Se tekee niin paljon työtä. I feel really bad. Anteeksi! Jep. Oho, kyllähän tää kuuluu. Lavaharkat done! Mikä fiilis? Mä saan lisää screen time. Kaikki muut vlogit on ollut huoneen, koska siellä on ollut tosi vähän Sanikossa screen time. Mut nyt täällä on paljon, joten nyt tästä tulee tosi hyvä. Mä oon pahoillani, että mä availen näitä. I feel so bad. Jonkun pitää avata, koska muuten kukaan ei avaa. Me ei ikinä saada ruokaa. Tajuutteko te kaikista? Älä ota jolle tätä tanssia. Mut me ollaan tanssijoita. Onko se varma? Melko. Tämmönen, joka on peak. Mä lähdin ottamaan näitä kaikki keksejä. Mä en ota mitään, mikä on oikeesti niinku hyvä aamulla. Ei tarvii. Mä maistuu vassulta. Ei pahalla gluteenittomille. Mä otan joten. Mä otan sen sit niinku mukaan. Tässä on niinku se aamupala. No putteet. Äiti, jos sä katsot tätä, niin mä söin muutakin. Mä eilen söin hyvää ruokaa. Kuuma, mä oon sweating. Onko mulla täällä? 2 pinssiä, jos katsot. Ne ei ollut ristokannut niitten pannuriin. Oh my god! Me ollaan nyt vaan kierrelty, mut mennään bukkariin takas laittautuun. Vähän korjaan meikkiä muuta. 45 minuutin päästä esitys. Loki excited. Loading fine. Moi! Esityskuuta, how are we feeling? We are feeling Bass. yhtä hyvä fiilis kuin täällä. Se on niin söpöä. Sanoinko mä? Mulla on niin thick juttuja. Jännittää, apua, jännittää tosi paljon. Perhasiimaa, sulla on niin paljon väkeä. Pelottaa, mut kyllä se menee ihan fine. Me odotetaan täällä. Mun pitäisi ottaa kuvia, mutta mä en olekaan niin pitkä kuin mitä mä luulin. Mä oon pahoillani, että sun piti find out this way. Mä oon niin heartbroken, I can't go. No, it's okay, it's okay. Ehkä mä We'll get you that leg lengthening surgery. Wait, alkaaks tää? Milloin nää tanssii? Milloin nää tanssii? Oisko ne tanssii jo?
Tää on mun gambling. Gambling. On enää jäljellä pelkästään. Mä en tiedä, mä sain 2. Okei. Sulla on näin puolet. Yksi äänistä on puolet näitä. Niin, joo. Oh. Peak. Ei ollut legendaaripeltä. Ei se haittaa. No muuten. Oi ei. Okei. Joo, me näytetään niinku... Onko tosta jää jäljellä? 7. Esitis done ja me saatiin kaikki kuvakortitkin myytyä. Ihanaa. Toivottavasti ihmiset tykkäs niistä. Tää on keychain. Mitenkö paljon te luulitte, että täällä on? Keychain! Oh my days! Teitä on 5 siellä. Joo. Me siis jonotettiin joku 40 minuuttia Mikoon, mutta oli tosi söpö kuvat. Ne työskentelijät on niin söpöjä ihan niin. Mä unohdin mun takin tonne väkkärille, niin mä käyn nopea hakeen sen. Saatu syömään! Käytiin just syömässä. Mennään takaisin. Mun akku saattaa loppua kohta, mut katsotaan. Me ollaan tekemässä jogurtti rating. Tää skyhy, tää ei oo jukotti. Toi oli ehkä vähän liian makeeta mulle. Mut mä tykkäsin siitä chilistä. Me käytettiin loppupäivä sinne, me tutkittiin Sannin kanssa paikkoja. Ja sitten me löydettiin tämmönen sulonen yksinäinen hachivare. Ja ennen kuin me lähdettiin, me nähtiin kanssa vielä Sessi, joka oli vaihtanut kossia. Huomenta. Sun täytyy alkaa valmistautua. Me koettiin matovideo ja sitten me oltiin Final Forms, eli Mato ja Ellenin huoneessa. Ja mä vihdoin. Aikaan sä oot takia minun mielestä. Se on mun childhood ja nyt mä live in it in my adulthood. Ja nyt mä en readannut the group chat. Päivä 3. Mennään viemään Hurstbrita. Ja me toivottavasti saadaan as a fair trade takaisin kuvia. Niin me mennään ottaa hoidoissa. Tällainen nää on toiveita toteuttavia. Se on suklaata, mutta älä haista sitä silleen liian tarkasti. Niin. Edes silleen ykösellä. Niin nopeasti ne kasvaa ja lentää pois vesistä. Ei nyt se tulee takaspäin. Mä patentasin sen. Mun peppu meni sen päähän. Edelleen löi sen pepulla. Moi gang. Mä revivaan the Tokyo Nation. No more Tokyo Ghoul, more Tokyo Mew Mew. Miau. Mä keikkaan sitä. Ei, toi tossa tolleen. Me otettiin kuvia, me otettiin TikTokia. Nyt me ollaan mennessä ottaa ruokaa. Me käydään piknikissä. Joo, oppas. Laura kadotti sen hännän. Mä menen etsimään. Laura häntä. Mä haluaisin nopea antaa mun mielipiteitä komikista tänä vuonna. Esiintyjänä mulla on ollut erittäin hyvä experience. Tosi mukava overall. Viime vuonna myytin ne extra 500 lippua. Se oli ihan järkyttävää. Me oltiin siellä vaan lauantaina ja sit siellä oli tosi paljon porukkaa. Järkyttävä määrä ihmisiä. Ihan super paljon. Musta tuntuu, että tää tulee olemaan yksi mun suosikkikoneista tänä vuonna. Evidence. Spot the difference. Mulla on Helmi tässä. Me ollaan at the myyntipaikassa. Mä haluan sen kissan, mutta samalla se on ainut mitä voin ostaa tänään, että me yli budjetin. Mutta think about it, paitsi että mä haluan sen kissan. Se olisi teille nää kissafiguurin. Mun 5 mammifiguurin collectioni with her big sister. Laurahan kuosevat. Cosplay dance show! Very excited! Very excited. Ai niin, sä voit puhua. Miksi sä voit puhua? Puhusin eilen tosi paljon. Oi, sun pitää laittaa sellaiset captionit. Sori kaikki. Tulee Vivan Evil Editing. Laita tähän, että mä laitan kaikkea. Mä sanon kaikkea pahaa tässä kohtaa. Mimo! Ostit sä näitä 2 euron? En otin ilmaisia näytteitä. Ilmaisia näytteitä? Mä sain ilmaisen sobaan. Mistä saa ilmaisia näytteitä?
RPD, jos me ei osattais mitään. Se on kauppa RPD. Me mennään katsomaan Mikumikussa, ei ois kauheasti jonoa. And it was the editor. Se on tyhjä. On ollut kivaa. Mä melkein kuolin tänään, koska mulla oli päänsärky ja mun häntä katos. Mut toi kävi hakee sen, se on mun savior. Oli hyvä koni. Mä tykkäsin kaikista mun kosseista, mutta mä pääsin kossaa Tokyo Mew Mewsta. Nyt me mennään bukkariin ja sitten me lähdetään. It's the end of our journey, our Comic Con journey. Miksi mä laulan kaikissa sun vlogeista? Sä oot vaan a singer. Mä näin Seanin ja mä oon tosi iloinen, koska mä ostin sieltä viimeisen pöitin. Mä kävin näkemään sitä aamulla, silloin mä puhuin sille enemmän ja mä sain sieltä kuvan. Sitten mä olin sieltä, ostaanko mä pöitin? Mutta sit ellen kävin näkemään Annallekin ja ostin siltä pöitin. Mä rikoin käteistä. I got inspired ja sit mäkin ostin. I fucking love Sean. Mä oon tosi iloinen, että mä saisin näkee sen. Tää koko viikonloppu, tää on ollut tosi hyvä. Tää on ollut pelkästään lähinnä positiivista. Kaikki on ollut tosi mukavaa. Tää on niin iso upgrade viime vuodesta. Mä näin meillä oli kiva esitys, mutta täällä on ollut tosi kiva olla. No, meillä on ollut se tuuli, että me ollaan saatu olla täällä bäkkärillä, which is very comforting ja todella kiva. Mennään! Oliko muuten kiva olla 3 päivää, koska sit sai oikeesti aikaa tehdä kaikkea ja nähdä kaiken. Et sai kiertää ihan kaikki paikat, olla kaikkialle ja kokeilla kaikkea. Heippa Laura! Bye bye! Bye bye! Comic-Con oli tosi paljon kivempi tänä vuonna, se oli paljon enemmän enjoyable. Se on samaa mieltä. Ainakin niinku esiintyjän perspektiivistä oli tosi hyvin tehty. Kiitos kun päästiin esiintymään Comic-Con. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään taas! Bye bye!